Tämän päivän kuntoilija ei ainoastaan vaadi laadultaan korkealuokkaisia tuotteita, vaan myös motivoivaa ohjeistusta ja treeniohjelmia, miten kuntovälinettä tulisi käyttää, jotta tuotteesta saa 100% hyödyn. Usein kuntoilija menettää mielenkiinnon kotikuntotuotteeseen, koska tuote ei sisällä riittävän motivoivaa ohjeistusta, kuinka välineellä tulisi kuntoilla. Gymstick Advance Home Fitness-tuoteperhe sisältää kymmeniä laadukkaita kuntoiluvälineitä, joissa kaikissa on mukana noin 40 minuutin pituinen harjoitus-DVD. Harjoitusohjelmat ovat mukaansa tempaavia ja tehokkaita, jotka ovat suunniteltu ja ohjattu liikunta-alan ammattilaisten opastuksella. Tuotteet sisältävät myös kirjalliset ohjeet suomeksi ja englanniksi. Tuotesarja on ainutlaatuinen DVD-ohjelmiensa ansiosta ja auttaa saavuttamaan kuntoilijan tavoitteet, oli kyseessä sitten painonpudotus, kunnon kohotus, kiinteytyminen, ryhdin parantaminen, voiman kehittäminen tai kaikessa yksinkertaisuudessaan mielihyvän saavuttaminen liikunnan avulla.